Tervetuloa kanavalle. Tässä mulla on taustalla Golf GT-lataushybridi. Katsotaanpas mitä semmonen on syönyt. Are you listening? Damn. Ja lähdetään liikkeelle tosta latausluukusta, joka on kivasti piilotettu tänne eteen. Eli täältä napautus ja sieltä tulee latausluukku näkyviin. Ja toi on heti lataus ja tuossa on sitten kellon kanssa lataus. Tää tähän alkuun. Täältä oikeasti tarvii semmoisen selkeän napautuksen, että se lähtee auki. Sitten kikka kolmonen tai oikeastaan kikka ykkönen. Eli miten ton latausluukun saa auki? Muun muassa näin. Tosta painetaan. Ja nyt sitten saa latauskaapelin irti. Tosta se menee takaisin ja vähän ajan kuluttua se lukittuu taas takaisin siitä. Ja tosiaan tosta kun painaa, niin tulee heti lataus ja syttyy tommonen vihreä valo. Ja tällä sitten siirrytään kellolle. Se rupeaa vilkuttamaan sitten vihreätä valoa. Lataushybridi Golf GTE. Tää tämmönen valkoinen auto. Katsotaas tosta vielä toi takakamera tutka. Eli nyt kun pistää pakin päälle, niin tänne ilmestyy kamera. Eli tuolla on toi kamera sitten ja siellä on näköjään bensa nyt päällä. Eli GTE vilkuttelee vähän ihmeellisesti tässä näitä valoja. Ja täällä on muuten sitten siniset jarrusatulet vielä lisäksi ja muutakin sinistä löytyy. Eli täällä on edessä tämmöiset siniset viirut vielä lisäksi myös vähän se GTE-malliin ja sitten tosta menee koko matkan tuommoinen viiru tuonne toiseen lamppuun asti, tuommoinen siisti nätti viiru. Ja sitten täällä on nämä LED-valot. Mitäs toi GTE sitten merkkaa? Kurkataan tuolta sisältä, mitä se oikeasti merkkaa. Normaalistihan tuolla lähdetään normaali tapauksessa tällä sähköllä ajamaan, eli E-modessa. Ja kun E-mode päätetään päälle, niin täällä näkyy sitten näytössä näkyy sitten se tilanne. Hybridi käyttää sekä bensaa ja sitten on toi vielä toi latausmahdollisuus, eli ajetaan bensalla ja ladataan sillä sitten lisäksi. Mutta sitten, jos painetaan täältä tätä GTE-nappia, nyt se ei näy kunnolla toi valo, niin nyt sitten spurtataan 7,8 sekuntia 0-100. Ja talvella tietysti muistettava se, että kun pistää sähkömoodilta, niin välillä tonne bensamoodille, niin se ei aina sitten heti palaa takaisin sinne, koska bensamoottorin täytyy käydä hiukan aikaa, että se öljyt vaihtuu ja pyörii ja niin edelleen. Niin muuten, lisäkaukovalot voi asentaa romasti tai sitten siististi, niin kuin tässä tapauksessa monimerkki huoltosalossa on tehnyt. Tuolla takana muuten näkyy yksi niistä tutkista, joka keilailee tuonne eteenpäin, mutta tää on hienosti upotettu tuonne sisään. Pikkusen mulla on rapaa tossa, että valitettavasti ei näy kauhean siistinä. Tuossa on vielä kalvo sitten tuossa lampun edessä. Kurkataanpas vähän tätä sisätilaa. Täällä on mittaristo. Ja sitten kosketusnäyttö. Täällä on vaihteen valitsi vipu. Ja tässä on oikeasti peruutusautomatiikka. Tuo merkki tuossa vieressä. Kaikissa sitä ei ole. Tuossa on käynnistysnappi. Ja sitten täällä on parkkinappi, joka tulee aina välillä päälle ja myöskin auto holdi tarvittaessa. Siinä on ilman säätö
lämmityksen säätöjutut. Tuolla tosiaan noin mediat ja soundit ja muut kaikki. Ja sitten täällä toisella puolella säätö siitä, että onko valot niin sanotusti normaalilla päällä vai tuollaisella automaatilla päällä. Ja sitten kun laittaa vähän ulos tänne, niin tulee sumuvalo päälle. Eli sumuvalomerkki syttyy tonne. Ja sitten oli pelkät parkkivalot ja valot pois. Peilien säätö tuosta ja myöskin kääntö sillä tavalla, että kun panee tonne, niin peilin saa myöskin kääntymään niin sivuun tuonne vaikkapa pesun ajaksi. Ja taas sitten takaisin. Täällä sitten noin lukituksen säädöt oven pielessä. Ja sitten täällä tämmönen bensatankin vapautusvipu, eli kun tosta painaa, niin tankkausvalmius muodostuu hetken kuluttua. Ja sitten näitä valojuovia. Täällä on eri paikassa tässä GTE-mallissa. Siniset valojuovat ovissa ja kynnyksessä myöskin täällä näin. Video ei näytä nyt oikeita väriä oikein. Ja sitten ratissa näitä säätöjuttuja. Tuossa vakionopeussäädin, jossa sitten painamalla niin saadaan 10 välein ja sitten täältä vaihdettua 1 kerrallaan, niin kun painaa 1 kerran, niin kerrallaan, ja tuolla sitten se vakionopeussäätö laitto. Siinä on nämä radion napit ja täällä sitten on puhelunapit ja sitten myöskin kanavanvaihdot tuossa. Näytänpä vielä tuossa ton, mistä se lataussysteemi muodostuu. Eli kun tuosta painetaan tuossa ovessa olevasta napista, niin sen jälkeen bensatankki aukeaa ja sinne tulee teksti, että lataus tai tankkausmahdollisuus muodostuu. Ennen sitä ei voi avata tankkia, muuten saa bensat silmille. Sitten tästä voi säätää noita erilaisia näyttöjä tonne, eli sieltä tulee varoitus tietyssä kohdassa ja öljyn lämpötilaa ja kulutusta ja keskikulutuksia ja toimintamatka, paljonko se on kaiken kaikkiaan bensa plus toi ja paljonko sillä on viimeksi nyt ajettu, ja ajomatka, kilometrejä, keskinopeus ja nopeus. Pannaan se tuohon nopeuskohtaan, eli painetaan täältä OK, niin sinne tulee toi nopeusnäyttö sitten. Siellä on kierroslukumittari, bensa tulee päälle ja sitten tuolla näkyy toi charge, milloin se lataa itse silloin, kun ajaa esimerkiksi jarruttaessa ja jos käyttää sitä erillisasentoa, eli pistää tuolta vaihdevivun tonne ihan taakse, niin tulee sitten semmoinen jarrutussysteemi, eli tuonne ilmestyy tuonne Bertha 1, eli ykkösvaihde, ja nyt on sitten drive-asento normaali, nyt ei jarruta sitten erikseen. Siellä näytti käynnistämään toi bensakone nyt, kun ei ole sähköä riittävästi. Ai niin, katsotaan tuosta vielä lämmönsäätimet. Eli tää voi säätää sillä tavalla, että vain toinen puoli säätyy, kun panee synkronoi, niin molemmat säätyy silloin yhtä aikaa. Molemmat puolet, mutta jos haluaa säätää vaan toiselle, niin synkronoinnista sitten saa esimerkiksi kuskille, tai sitten jos täältä säätää, niin sitten apukuljettajalle. Ja sitten myöskin automaatin saa tuosta päälle, ilmastoinnin automaatin. Ja sitten kun itse laittaa päälle, niin tulee sitten vähän kovempaa huminaa päälle. Ja täällä on vielä tämmöinen menunappi, jossa sitten on noin lämpötilan säädöt näkyvistä. Tämä en ole juurikaan oikeastaan koskaan käyttänyt, mutta semmoinenkin sieltä löytyy. Ja nyt en osannut edes pistää sitä pois päältä. Täällä on maksimi ilmanvirta. Tuolla näkyy nuo ilmanvirrat, mitä minnekin menee. Kylmää tai lämmintä tai huumaa. Tuonne toiselle puolelle näköjään menee nyt tosi
lämmintä ja se muuttuu näköjään punaiseksi toi merkintä tossa. Jos niin on, panas automaatti pois, eli manuaalille tää homma, ja sitten kun osais vielä palata takaisin, niin olisi hyvä. Siellä on setappi, jossa sitten voidaan toi laittaa tää automaatti luistoesto pois tai päälle. Tonne tulee silloin luistonestusta merkintä, että se on poistettu. Sähköstä ajamiseen liittyviä ja lataukseen liittyviä asioita löytyy tosta. Ja mitä sitten? Renkaiden paineet. Täältä kun asettaa sen, niin se kertoo, että milloin rengaspaine on pielessä. Se kierrosnopeuteen liittyen sitä mittaa. Ja sitten kuljettaja-apujärjestelmät, niin siinä on tuo vakionopeussääli, niin sen mukaan mitä sitä säätelee, niin se näyttää. Ja sitten on näitä esivaroituksia, aktiivisuuksia ja muita tämmöisiä. Pannaan tonne nyt vaikka toi viimeksi valittu etäisyys. Pysäköinti ja paikottaminen, niin nämä on näitä äänenvoimakkuuksia, kuten parkpilotin pistää päälle. Kaikissa näissä ei ole tämmöistä. Ja sitten vielä valoista, niin milloin ne kytkeytyy milloinkin päälle ja automaattisesti sateella ja muuta tämmöistä. Ja sitten täällä on oikeanpuoleinen, vasemmanpuoleinen liikenne ja tuossa on se aikaisin ja keskimäärin syttyy noi valot. Sitten jos haluaa säätää noita lähtöaikoja, niin latausjutut voidaan säätää tätä kautta. Seuraava lähtöaika huomenna aamuna niin sanotusti kello 6. Käytännössä tarkoittaa sitä, että yösähköllä ladataan autoa. Mitäs muuta? Tuolla on tuonne valintanappi. Ajotiedot. Aha, siitä ei tullutkaan mitään. Ajoneuvotila. Tässä ei mun mielestä ole mitään ihmeellisiä juttuja. Eli tänne tulee huomautuksia. Tuolla on rengaspainevaroitin ja ei muita ollutkaan sitten siinä. Ja sitten on jotain näitä e-näyttöjä, potentiaali. Nyt ei ole latausta ja sitten on näitä energiavirtajuttuja ja sun muita. Näitä mä en ole käyttänyt yhtään itse ainakaan. En ole kokeillut semmosia. Ja sitten on radiovalinta tosta erikseen, mutta tietysti oikeasti se voi valita. Mennään täältä pois vielä. Pannaan tuolta toi car takaisin tonne ja kerran vielä. Ja sitten näyttää, että paljonko lähdöstä on käytetty bensaa tai sähköä. Ja sitten tuolla voi valita noi eri asemat. Media, tässä voi kytkeä sitten puhelimen kiinni ja langattomasti tai langallisesti. Tuolla on talvirenkaat takana, sen takia noi pussukat tässä. Tässä ei ole siis kattoluukkua, mutta paljon muita systeemiä kyllä löytyy. Ja sitten katsotaan noita valoja hiukan. Katossa noi valosäätimet, eli LED-valoja kaikki täällä toiselle puolelle, ja sitten on tuonne taakse tulevat valot noista napeista. Ja sitten tietysti nämä automaattinen peilin himmennys, ja sitten tutka tuolla ylhäällä on tutka, ja sitten myöskin auto edessä on tutkat. Kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte katsoa tänne asti, ja palataan erilaisten autovideojen ja vastaavien merkeissä jossain vaiheessa taas uudelleen. Ei muuta kuin kuulemisia, näkymisiä, pistäkää peukkua ja kertokaapas kommentteja alle. Ja sitten myöskin sitä, että kenties millaisella autolla itse ajatte tai haluaisitte ajaa. Ja onko jossain vaiheessa sähköinen versio tai lataushybridi ajankohtainen. Lataushybridit on yksi varteenotettava vaihtoehto, varsinkin käytetty. Kiitos ja moi!